Tomaatit voidaan jakaa kasvutapansa suhteen kahteen eri luokkaan, eli tämmöisiin runkomaisiin tomatteihin, joissa on muun muassa pihvitomaattia, tavallisia tomaatteja, myös kirsikkatomaatin tyyppisiä pienihedelmäisiä löytyy niissä. Ja sitten on tämmöisiä matalia pensastavia pensastomaatteja, joista löytyy niin ikään tavallisia tomaattia ja kirsikkatomaatteja ja muita pienihedelmäisiä tomaatteja. Ja näissä runkomaisissa tomaateissa kasvaa niin sanottuja varkaita, eli sivuversoja tässä lehden ja rungon välissä. Ja nämä on sellaisia versoja, jotka ei tuota satoa ja ne nypitään pois. Kaikkein parhaiten tämmöinen verso lähtee irti, kun ottaa vain sormilla tuosta tyveltä kiinni ja taittaa sivulle päin, niin se irtoaa tuosta lehtihangasta. Ja mitä pienempänä nämä varkaat pystyy poistamaan tästä tomaatista, sen parempi se on kasvin kannalta. Silloin jää mahdollisimman pieni tuommoinen haavapinta siihen lehtihankaan. Ja samalla kun näitä varkaita poistetaan, niin poistetaan alaosasta kellastuneita lehtiä myös. Tomaatti kasvaa hyvin nopeasti ja alimmat lehdet kellastuu sitä mukaan, kun latvaan kasvaa uusia. Ja tomaatille tulee paljas runko.